tänään selvitetään, onko Michelin tähden ravintola luksusta vai liiottelua. Me tehtiin siis mun pikkusiskon kanssa pöytävaraus yli puoli vuotta sitten tämmöisen ravintolaan nimeltä The Room by Cochin, tai Cochin, mä en tiedä miten se laustaa. Maistelumeny maksaa siellä 99 euroa ja siihen viiniparitus taisi olla 89 euroa. The Room on 14-paikkainen immersiivinen aistillinen ruokailukokemus, joka perustuu Cochin Shivanin elämään. Ravintolan nimi The Room viittaa salaperäiseen ja synkkään tilaan, jossa kaikki vieraat kokoontuvat saman pöydän äärelle ja pääsevät samalla seuraamaan läheltä Cochin Shivanin työtä ja luovaa prosessia. Kääk! Siis oikeesti mä oon venannut tätä yli puoli vuotta, koska tonne niin kun ei noin vaan mennä syömään, vaan pöytävaraukset niin kun menee ihan heti naps näin, kuin kuumille kiville. Mä istun tällä hetkellä taksissa. Meidän pöytävaraus on kaksi, siis vartti oli 8. Kello on nyt 10 yli ja tästä on vielä matkaa sinne. Mä en halua tulla muodikkaasti myöhässä tänne näin, koska jos pöytävaraus on varttia yli, niin ei siinä nyt ihan hirveän kauan odotella. Se on se maksimissaan se 10 minuuttia, mitä siellä odotellaan. Eikö siinä? Nyt odotetaan jännityksellä, että mitä tuolla tapahtuu. Tämä on ihan mega aistellinen mesto. Immersiivinen tarkoittaa sitä, että kaikilla aisteilla sitten mennään. Ja jumalauta oikeasti. Vaikuttaa chillilta työdeltä toi koseen. Se on toi keskimmäinen tossa. Tervetuloa lämpimästi ruumiin. Minä olen Cochin Shivan. Ja tässä Suomen nopeamisen on tietysti tiimi takana. Rapsakka pohja. Suolainen savuinen oliivi. Erittäin hyvä. Mä voisin syödä noit varmaan 50. Kalle Mäkitahna. Turkilaisille oma versio tästä, joka tehdään myös mädistä. Me ollaan tehty itse siianmädistä ja karhulaukkaöljystä tämmönen majoneesi. Ja sitten siellä on pikku salaatti. Marinoidusta mädistä, joka etikassa kevyesti, niin se on ihana semmonen poksu, ruoho, sipuli ja sitruunakuorta ja sitruunamehua. Törkeen hyvä. Tosi sitruksinen. Ja puolia tekisin näitä upeita veistoksia, kuten tämä, minkä mä oon suunnitellut Mari Paikkarin kanssa. Siinä on oikeata kultaa. Mitä veikkaat? Tuleeks meille suu täyteen, maa täyteen? Tää ei ole tarkoitus täyttää maa, tän on tarkoitus olla kokemus. Tää on kyllä kokemus. Kokemus sinänsä. En mä koskaan lähtenyt mistään tällaisesta hienosta ravintolasta sille oikeasti nälkäisenä. Kyllä siellä aina voit sit tilata lisää. No täällä ei. Tannatu viiniä. Meillä on ihan eri väriset viinit, noilla ja mulla ja noilla. Mulla on ihan vaaleita ja noilla ja oranssia, mutta se on samaa viiniä. Mutta kun se on naturaalia, niin se on vähän erilaista aina. Jossa on ihan hyvä. Meille tuotiin tällaiset. Mikäli aterin tuo on, en tiedä. Ja kyseessä siis upea tiikeriorvokin Turun suunnasta. Nauttikaa, olkaa hyvä. No niin, nyt maistaa. Apua, mua jännittää. Morjens oikeesti, morjens. Tää on niinku jotenkin, ei tätä nyt voi ihan lohikeittoon verrata. Aivan siis todella hyvä. Tosi semmonen jotenkin sitruksinen, mut silti vähän semmonen niinku kukkainen, vähän ehkä saippuamainen, mut vaan silleen niinku hyvällä tavalla saippuamainen. Heleä, eksoottinen. Tämä on siis alkoholiton tämä. Täällä on mehuja kanssa näiden viinipaarituksien seassa. Sanoitko heti, jos tuon kalapala vahingossa sen syliin? Jumalan viljaa ei saa heittää syliin. Tämä on siis raakaa siikaa tämä. Tämä on niinku ihan next level. Tuo vahto on vähän niinku piimän ja laventelin ja jonkun sitruksen sekoitus. Ja toi siika on siikaa. Hyvää sellaista. Mikähän protokolla täällä on lautasten nuolemisessa? Good or bad? Mä vähän nuolasin. Eli nyt me haistellaan. Älä juo. Se, mä haistuin tätä. Mitä mieltä te olitte? Nousko noin yrtit päähän vähän? Hey dudes, toi on aivan upee. Oh.
ok, mua jännittää. Niin kuin sääli rikkoa tää hieno annos. Täällä on tällaisia pölpöröitä. Jotain vaalista. Olis mua alkaa itkettää. Ihan viiskautta viis, jos saan sanoo. Mä en edes maistanut tota viiniä, joka piti parittaa ton kanssa. Mä ihan unohan juoda viiniä, mikä on hyvin epätyypillistä minulle. Seuraavaksi tulee The Becoming Kebab Alakosiin. Mehän tultiin siis juhlistamaan tänne sen takia, koska Clint Eastwoodilla on tänään syntymäpäivä. Clint, mä näin. Clint, sä oot 94-vuotias. Keep up the good work. Clint, my man. Hyvää syntymäpäivää, Clint Eastwood. Mutta eikö Clint Eastwood tehdä mitään paskaa sitten? Mä en halua, että mua kankeloida sen takia, että se on ollut joku, tietsä, Epstein Island -tyyppi. Me saatiin sen verran seksikkäät punaviinit, että suikku on nyt kiihottuneessa tilassa. Me halutaan maista. Punkullahan ei saa kilistää. Mutta voi tälle. Voi tälle. Terve. Kato tätä. Kato tähän lasia. Että tähän lasin jalka on semmoinen oikein seksikkään ohut. Tää on ihan next leveliä. Tää on top tier. Tää menee top tieriin. Siis tää lasi on niin kiihottava, että huhhuu. Ja se tekee tästä viinistä kans silleen niinku ihan täysin next level. Vaikka tää viini onkin ihan täysin next level. Siis ihan, että tää lasi, ton viinilasin toi jalka, se on niin ohut. Se tekee tästä lasista niinku niin hienon. Mäkkärin pilli on paljon paksumpi kuin toi. Olin urani huipulla silloin, mutta olin niin surullinen sisältä, että ihan oikeasti halusin lopettaa. Sitten kuninkaan kebab-kastike, joka on siis 19 raaka-aineinen. Mahdottoman hyppi. Pitäisikö hakea tänne töihin ihan silleen, että saisi maistella näitä juttuja? Voisi tulla työharjoittelijaksi. Niin. Pari kertaa viikossa. No. Miten sä meinasit, kun tässä on niin paljon kastiketta ja meillä on vaan chopstickit kädessä? Kyllä mä sen lipsutan. Mäkin. Tänne jäi näin paljon kastiketta. Kyllähän tää pitää nyt syödä jollain. Ton mä haluaisin syödä. Mä tunnen mun sormat tänne kohta sekaan. Ei poikkeuksia saa tosi. Miksi teit poikkeuksia? Annos, et taas sua käyttää sormea tai nuolemaan. No mä olisin tunkenut. Mä pelkäsin, että ihmiset alkaa dissaa meitä. Siis missä Amazing. Tästä on perseereikä Italiassa. Älä näytä tälle Italiassa. Että Italiassa älä näytä näin. Onko? Tyyli. Sulvei. Kun näkee vähän mätiä jossain. POV näitä mätiä. Niin otettu. Mun täytyisi mennä happihyppälylle. Sulvei, minkälainen lämpötila täällä on? Mä sanoisin, että tässä on 28 astetta. Mä oon aika hyvä niin kuin arvioimaan lämpötiloja. Tiedätte kyllä. Mulla on sitten bromance tän yhden tarjoilijan kanssa. Mä sanoin, että se on brocode. Mä kyllä varastan täältä ainakin yhden tai kaksi harukkaa tai vestessä sen vaan, että joo, mä aion sitten laskeen nää. Mä oon vaan silleen, että mä oon pöllinyt täältä yhdestä. Mä vilautin sen silleen, että minkä mä oon ns, en mä oikeesti varastanut, mutta minkä mä oon niin ns piilottanut. Meillä on brocode. Mä mietin, että yrittääks nää spreijaa meihin jotain myrkkyä nyt, että niinku, et ne vie meidän sisäelimet tai jotain, että niinku, tää on kind of suspicious, kind of. Tosi hienot cutlerit. To be honest, mä vähän veikkaan, että se tulee tosta ruoanlaitosta nää höyryt. Ei, eihän se keittiö oo tässä. Tossa on tuolla. Sä toi pieni kattila aiheuttaa tällaisen foggeni. Meitä on aika monta täällä vitun huoneessa. Täällä on glitteri ilmassa. Got a touch of the umami and a hint of the miso. So it's a very interesting chardonnay that will not be boring at all. Ja siitä syystä, kun nämä on erilaisia, niin mä oon ihan oikeasti säästänyt näitä 2016 vuodesta. Miettikää, mitä mun kellari näyttää tää ravintola-alan kerta. Ei jumaliota. Miten voi pelkkä peruna olla näin hyvää? Tänne ei pelkkä peruna, mutta niin kuin peruna.
mutta on pakko myöntää, että kyllä tämä on niin paras peruna on, mitä mä oon niin hetkeen syönyt. Rakkaat vieraat, mennään makeisiin ja teille tuntemattomille tutkimaan uusia siistejä juttuja, kuten miten ruusun maun saa luotua uudelleen käyttämättä yhtään ruusua. Te ensin kysyn, onko teidän mielestä tämä mahdollista vai ei? Ei. Ei ole ennen tullut näin ristiriitaista tämmöistä. Ruumissa kaikki on mahdollista. Mä oon tota mehua hörpännyt jo, ja se on aivan ihanaa, semmoista punajuuri jotain, en tiedä mitä, mutta todella todella hyvää. OMG. This is so nice. Tää mehu on aivan ihanaa. Niin siis tänne ravintolaan tullaan toisen ravintolan läpi, et sä et niinku ihan noin vaan tonne ruumpaikoseen niin löydä. Mä pitää ensin tulla tämän lulun kautta, että sä pääset sisälle tonne ruumpaikoseeniin. Ne Michelin miehet eivät, tai naiset, tai ketä nyt ikinä onkaan, niin ne ei käynyt sitten arvioimassa tuota WC:tä, niin me käydään nyt sitten rakkaan siskokullan kanssa antaa pikku vessa-arvioinnin. Mutta tämähän ei kyllä, eihän tää nyt, tää on mieste. Onks tää vaan yksi WC? Onks tää niin pieni? No. Saatari, se on tulee mukavasti piilossa toi room. Ei tää vessa saa muut yhtään pisteitä, koska tää ei kuulu tohon koseen hommaan yhtään millään lailla. Valkosuklaa. Hyvä. Ihan hyvä. Mulle on erityisen tärkeä. Kiitos tuesta, rakkaudesta, arvostuksesta ja ihanista keskustelusta illan aikana. Terveisiä. Mulla on lähtenyt ääni. On siis huutanut tosi paljon. En oo kipeä, on vaan huutanut. En kerro kyllä syytä, mutta voitte arvata. Nyt käydään läpi. Oliko tuo luksusta vai oliko tuo liioittelua? Tosta on tullut mun uusi semmonen Roman Empire. Et kyllä mä oon niinku... Mä kävin syömässä ton yli viikko sitten. Kyllä mä oon ajatellut niitä ruokia joka ikinen päivä sen jälkeen. Se viimeinen annos, missä oli siis semmonen keraaminen tikku, niin se koseen kertoi, että se on niinku, kun se on lapsena tunkenut tikun murhaispesään ja sitten nuoleskellut sitä tikkua, niin se oli niinku siitä se annos. Siinä oli valkosuklaata, että siinä oli siinä kukkasiakin siinä päällä, mutta ei niinku muuta kuin valkosuklaata ja kukkasia. Niin silleen kun miettii, että se vika-annos oli pelkästään suklaata tälleen, niin vähän sille olisi voinut olla vähän sille more impressing. Se viimeinen annos itsessään ei mun mielestä ollut silleen teknisesti kovinkaan monimutkainen, mutta se ei haittaa, se oli hyvä ja se oli hauska tarina siinä takana. Että sen annoksen mä olisin ehkä vaihtanut johonkin toiseen, ehkä, en tiedä. Mut siis kaiken kaikkiaan ihan törkeen hyvät ruuat. Se pääruoka, mikä oli vaan se pelkkä peruna. Niinku kelatkaa, että pelkästä perunasta. Olihan siinä mätiä ja kaikkia muita kastikkeita, ymsimysmausteita. Mut et silleen, että jos jollekin tyypille annetaan pääruuaksi peruna, niin ei välttämättä oo silleen, vaan enemmänkin silleen, okei, no missä se liha on tästä kyljestä. Mutta eihän tollaisissa paikoissa voi käydä kuin ehkä kerran vuodessa, ettei mene maku. Koska jos tollaisia vetelisi koko ajan, niin eihän sit lähtisi kyllä se hohto. Mutta et silleen 1-2 kertaa vuodessa, niin kyllä mä voisin mennä. No kyllä mä voisin mennä siis, jos ei olisi rahasta kiinni, niin kyllähän mä voisin noissa juosta paljon enemmänkin. Et kyllä mä haluan mun syntymäpäivänä sitten mennä johonkin hienostoravintolaan 11. elokuuta. Mä oon aina miettinyt, että mä haluaisin ehkä käydä Palasessa. Se on yksi Helsingin kalleimmista ravintoloista. Ehkä se saattaa jopa olla kallein. Et siellä maistelumenu taisi olla jotain 200 €. En nyt muista. Mut joo, tonne meni siis. Menu oli se 99 €, viiniparitukset oli 89 €. Kaksi niistä ei ollut edes viiniä, vaan oli mehuja. Ne oli kyllä tosi hyviä mehuja tälleen. Mutta jotenkin siitä kai jäisi uupumaan se viiniparitus sille vikalle tikulle. Siinäkin mietittiin, että miksi se tähän tuli juotavaa. Tosin se oli kyllä aika pieni se tikkuannos, että ehkä... Siihen ei olisi mitään viiniä kannattanutkaan parittaa.
Sitten ne aluksi ne tietenkin tarjosivat meille lasit skumppaa ja nehän oli silleen kanssa kyllä maksulliset. Että mä luulin, että ne oli osa sitä viiniparitusta, mutta ei, siitä piti maksaa kanssa erikseen. Mutta ei se nyt haittaa, että sinne menee joku 10-20 euroa ekstra. Summa summarum, koska mä oon tällainen foodie, niin ei ollut liiottelua, se oli luksusta! Katsotaan, minkä ravintolan mä löydän seuraavaksi, minkä mä voin analysoida. Oliko se liiottelua vai oliko se luksusta? Ehkä se on sitten se mun synttäriravintola palasessa, ehkä. Ravintolasuosituksia saa antaa, kyllä mä voin käydä jossain erittäin hienoissa. Kiinnostelis käydä muuten siellä Lapissa, kun siellä oliko se nyt Rukalla vai missä? Joka kanssa sai ihan vähäkään sitten Michelin tähtösen. Ehkä mä käyn siellä. Kuka tietää? Hei, nähdään taas!